biljardin kentällä? Joo, siis olen tähdenjouni Kaarinan puolelta. Mulla on biljardin taustaa. Mä olen 38 vuotta tullut lämmittyä jollain tavalla sitä. Ja siitä saakka niin kuin 8-vuotiaana olen Helsingissä käynyt Rusterokoulun ja 16-vuotiaana mä olin Helsingissä silloin kynnysäryyn 2 viikkoa työharjassa niin kuin, johon harjoittelussa ja tiedän kynnysäryyn jonkun verran siitä ajusta. Että tämä ei niin kuin, ihan täysin uutta ole. Biljardi, se oli joku napsarusvaihe, kun siitä ei koskaan tule valmiiksi, voi tulla erittäin hyväksi pelaajasta. Koska siitä ei valmiin tule ja siinä on harrastanut kyllä koripalloa ja pyörätulitanssia ja ties mitä pingispohjelmat ja kolme ja sitten 91 kävin Stockmannerille snookerin pelaamassa, tuli kolmanneksi, sitä tuli 7 vuotta pelattua, 2002 aloitti uudestaan, biljardiin, Tampereen tuli GM, 87 euroopestaruus, kysissä toinen, samana vuonna mentiin Haapamaa, tuli maailmanmestaruus. Ja sen jälkeen joka vuosi tullut euroopestaruuskilpailuus, että mä olen saavuttanut 16 euroopestaruutta, 6 hopeaa, 4 pronssia, 5 maailmanmestaruutta, 1 hopeaa ja 2 pronssia. Tällä kannalta 1 pronssia. Aika vaikuttava lista. Mistä sinun kovimmat kilpakumppanit tulee? Mikä on niin kuin pyörätulibiljardin taso maailmalla? Missä sitä pelataan? Siis Eurooppahan nyt on viimeisen 2008 jälkeen voisi sanoa, että on ylivoimaisesti paras maailmassa biljarditasolla. Jenkit on ollut siihen asti, että nyt on Euroopan vakikolla ruvennut treenaamaan enemmän. Minä ja Larsenin Ruotsin puolelta ja Stefanissa on 4 kaveria, jotka treenaa todella kovaa. Ja Irlannissa on yksi, kenä on vähän vaikeuksia, että on biljardiliiton, jos päästään aina kilpailuun. Tänne saadaan se pelaamaan kumminkin, että todella kova taso. Meitä on 6-7, ketä voi voittaa aina kilpailuun, mennä tulee. Se on ihan päivästi tietty. Oma taso oli pikkusen jäässä, ehkä kotipaineen painosintaan saatiin silti vedetty hienot kisat ja toivottavasti saadaan lisää tämmöisiä tapahtumia. Joo, sitten tosiaan, mitäs, nyt katkaisin jo itseltäkin ajatusta, kun kuuntelee näitä sun saavutuslistaa, mutta sitä piti aina kysyä, että kun se saavutuslista on niin vaikuttava, niin mikä sulla voi olla seuraavana tavoitteena? Miten sä enää tästä kehität itseäsi? Nyt ruvetaan systemaattisesti taas treenaamaan ja käymään vähän enemmän kilpailussa. TR tulee taas tuossa huhtikuun taitteeseen. Siellä on 8, 9 ja 10, eli 3 lajin pääsee pelaamaan. Sieltä pitäisi taas 9 voittaa, niin se olisi tukinaa tuonne jäämään. Niin mitkä nyt ei ole ihan varma, että on se Vegasista ja ensi vuonna, niin katsotaan. Joka tapauksessa nähdään aina meriä tai jäämään. Ja sano vielä, että mikä siinä biljardissa, miksi just se mikä siinä on kaikkein paras? No jäämään antaa kävelyä, että se tästä biljardissa. Okei. Sitten täällä on ilmeisesti nyt tulossa sulle tämmönen palkinto. Tiedä, oliko tästä jo tietoinen vai tuleeko tämmöinen yllätyksenä ja sieltä tulee palkinnon jakaa ja sitten varmaan kertomaan meille perusteluista ja muista vähän lisää, sekä joku niitä perusteluja nyt tässä ei enää tarvita, onko? Joo, mä olen Riitta Nissilä, Kaarinan vammaisneuvoston varapuheenjohtajan ominaisuudessa tässä nyt.
Eli kahden vammaisneuvoston vuosittain jakan Krykä-palkinnon henkilölle, yritykselle, yhdistykselle tai muulle järjestölle, joka on toiminnallaan parantanut vammaisten henkilön elämää ja palveluiden ääntä. Vuonna 2014 päätettiin jakaa 2 Krykä-palkintoa Hovirinnan koulun keittiölle, perustunut pitkäaikainen avotyötoiminta, muun muassa kehitysvammaisille ja mielenterveyskuntoille. He ovat saaneet palkintonsa 2 päivän juhlassa Kaarinassa. Toinen Krykä-palkinto jaetaan Jouni Tähdelle hienosta MM-kisamenestyksistä ja Kaarinassa ja Suomen edustamista pyörätuulibiljardissa. Hän on esimerkillä näyttänyt vammainen voi pitkäjänteisesti harjoittelemalla päästä MM-tasolle asti ja pysyä siellä vuodesta toiseen. MM-kullan hän on saavuttanut jo 5 kertaa. Jouni Tähti ei päässyt paikalle 2 päivän juhlaan, koska hän oli samaan aikaan pyörätuulipiljari 9-pallon MM-kisoissa, tällä kertaa Suomessa, Turun Hansa-korttelissa, puolustumassa maailmanmestaruutta. Hän voitti kisoissa pronssia ja jatkoi siten mitalitiliään. Hänen piti tulla vastaanottamaan Krykä-palkinto vammaisneuvoston kokoukseen niin torstaina, mutta yhteensattumien vuoksi sekään ei onnistunut. Nyt kun Jouni Tähti on täällä, VPK-talolla vammaisten päivän juhlassa, voin viimein ojentaa hänelle Krykä-palkinnon hänen ansioistaan ja onnitella Jounia hänen saavutuksistaan. Tämä on tämmöinen pieni krykä, tämmöinen puuveistos tai miten sanottaisiin. Näitä krykäpalkintoja on jaettu tuosta 89-luvun vaihteesta lähtien. Täällä on aika pitkä perinne. Sitten Jouni saa tässä vielä Runokaarina palkinnon, eli Runokaarina, joka järjestetään aina vuosittain, niin sen kirjan myös. Onnea!